No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa totuusetsivä on täällä. Ja aihe, josta mä haluan puhua teille, on ahdistus. Se on aika yleistä ja aika tavallistakin ihmiselle välillä olla ahdistunut. Ja ahdistus on tällainen tunne. Mä ainakin uskon, että mulla ei ole mitään vikaa mun sydämessä, vaikka on mulla todettu vähän kohonnutta verenpainetta. Joten tällaisen tunteen, että ahistaa, täytyy kieliä jostain henkisestä ja tunne lähtöisestä tarpeesta saada huomiota. Mä tarvitsen huomiota. Mulla on tässä tällainen nauhoitin, ääninauhuri, ja noin se nauhoittaa. Tää laite, tää kuuntelee, kun mä puhun. Ahdistus on vähän samanlainen juttu. Se kuuntelee.